Ootko nähnyt ennen tämmöstä? Origami. Nämä on Japanissa tosi suosittuja tämmöiset paperiset linnut. Tänään me taiteillaan, mutta vähän erilaisia juttuja. Me tehdään tapettia. Ja ei mitään ihan tahansa tapettia, vaan nestemäistä tapettia. Nestemäinen kangastapetti. Puuvillaa, luonnonkuituja, täysin ekologinen. Mutta eikö sä kätevä, kun ei tuu sit yhtään saumaa, vaikka se iso seinä? Joo, ei tuu saumaa ja antaa pohjiltaan aika paljonkin anteeksi. Tää niinku, jotenkin tää niinku elää tuossa alla sille aika kivasti. Tää on tosi niinku miellyttävää niinku laitteet. Jos korkeat paikat huimaa, niin Eurokankaltahan pystyy suoraan tilaamaan asentajan tälle kiskoille. Näistä tuli tosi hyvän näköisesti. Nää on tosi kauniit. Tää on kyllä muuttunut tää huone tosi paljon. Nyt on uudet verhot, kaikki uudet tekstiilit. Etäköt pysyy tällä ulkona ja sitten vielä saa ihan pimeäksi läpimennysverhoilla. Nämä on aivan ihanat nämä värit, tämmöiset maanläheiset värit.